katoksen päälle on alkanut kasvaa sammalta. Kuurassa noin puskat. Täytyy tänään ottaa tuota parvekkeelta kasvit pois. Mistä se johtuu, että joinaan päivinä kuntoilu on helppoa? Toisina päivinä se on kuin tervaa. Ja viimeiset 3 viikkoa on ollut tosi vaikeita. Salilla on tullut käyty aivan liian vähän ja 5 kilsa lenkki tuottaa jo vaikeuksia. Aamujumppa. Tunti 15 minuuttia myöhemmin. Pistää 23 kaloria kevyempänä.
Thank you.